Haastattelussa hyökkäyksen linjasta kapteeni Riikka Pilpola. Viime lauantain peli oli sinulle kauden ensimmäinen. Löytyykö tuolloin jo pelivire ja millä mielellä lähdössä pelaamaan Helsinki Wolverinesia vastaan? Joo, pelivirettä on tietty kehitelty koko alkurunkosarja tuolla sivurajalla, mutta ihan hyvin meni ja samalla linjalla jatketaan sitten tämäkin peli. Johdat pelissä Phoenixin hyökkäyksen linjaa sentterin paikalta. Mitkä ovat sellaisia osa-alueita, joita erityisesti pyritte parantamaan edellisiin matseihin verrattuna? No ainahan pientä viilattavaa löytyy, mutta lähinnä ehkä se, että erotetaan oikein vasemmasta, niin se on niinku se pääpointti. Se on ihan hyvä pointti se. Kuvailes lopuksi linjaporukkaanne kolmella ylistävällä sanalla. No siis mehän ollaan ihan hyvä, todella mahtava joukkue. Ylipäätään linja on mitenkään erikseen nostamatta sieltä, mutta meidän yhteishenki on über. Sitten me ollaan museo-osasto aika hyvin kuvaava myös. Ja sitten me ollaan niinku todella iloisia, että me päästään pelaamaan ylipäätään. Über, museo-osasto ja peli-ilo. Kyllä. Yes. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä matsiin. Kiitos.